Hyvä. Anna mennä. Hyvä. Hyvin tulee. Hyvä. Jaksaa. Jaksaa. Ensimmäinen puoli minuuttia alkaa olla täynnä. Hyvä. Aivan loistavasti taistelet. Puoli minuuttia täynnä. Sitten seuraavaa vaan. 192 syke. Jaksaa vielä. Vielä on muutama lyönti varaa. Hyvä. Hyvin tulee. Hyvä. Paina. Kohta alkaa olla seuraava puoliminuuttinen 8 täynnä. Hyvä. Hyvin jaksaa. Lähtee puolivälikuormaa. Nyt. Hyvä. Anna mennä. Viimeinen loppukiri. Hyvä. Hyvin jaksaa. Hyvin tulee. Kohta on puoliväliin asti menty. Hyvä. Hyvin taistelee. Hyvä. Hyvä. Sitten lähtee seuraava puoli minuuttia. Hyvin tulee. Kohta 2 minuuttia mennyt tätäkin jo. Hyvä. Taistele. Älä periksi. Hyvin tulee. Kohta enää minuutti jäljellä. Aivan loistavaa. Hyvä. Vielä viimeinen loppukiri. Minuutti jäljellä. Hyvä. Nyt jokainen metri on kotiin päin. Anna tulla. Hyvä. Vielä jaksaa pitää. Hyvä. Vielä on 80. Hyvä. Loistavasti taistelu. Hyvä. 40 sekuntia enää tätä kuormaa jäljellä. Hyvä. Seis. Loistavaa. Aivan loistava taistelu. Eipä ihan joka päivä näe. Yhtä hyvin osataan ottaa edestään.